Mä uskon, että se paikka, missä sä elät, pitää tuntea, että sä kuulut siihen. Ja sulla on yhteys niiden ihmisten kanssa. Tulee sellainen olo, että mulla on merkitys tässä maailmassa. Mä oon koko elämäni etsinyt sitä tunnetta. Kun mä olin pieni, mun perhe joutui paeta Afganistanin sotaa Iraniin. Ihan pienestä asti mä tiesin, että me ollaan erilaisia, me ollaan ulkopuolisia. Meillä ei ollut samoja oikeuksia kuin muilla, ei ollut samoja mahdollisuuksia kuin muilla. Ja mä tiesin, että me ollaan sama-arvoisia kuin muut. Mä aina haaveilin hyväksyntää, aina haaveilin, että mua nähdään samalla silmillä kuin muita. Kaduilla esimerkiksi, kun mä oltiin pelaamassa, leikkimässä muiden naapureiden kanssa. Mä kerroin, että joo, mä oon katsonut sitä lastenohjelmaa, sitä hauska juttu, mistä te puhutte, vaikka meillä ei ollut telkkari kotona. Kyllä me syödään samaa ruokaa kuin te. Kyllä meillä on samoja juttuja kuin te kotona, vaikka ei ollut. Ja mä opin, että on hiljaa, jos mulla on ollaan ilkeä tai käytäytytään mua kohtaan epäoikeudenmukaisesti, koska mä halusin, että mua hyväksytään siellä leikkikavereiden porukassa. Koko elämäni Iranissa mä olin ulkopuolinen. Olin tosi yksinäinen. Mä olin vielä nuori, kun isä nukkui pois ja silloin mä saatin tietoa, että nyt kun äiti on yksinhuoltaja, meillä on mahdollisuus hakea turvapaikkaa hakijana johonkin toiseen maahan. Eli UNICEFin kautta me haettiin ja sitten vuoden päästä Suomi valitsi meidät. Meillä oli tosi hyvä fiilis siitä, että me päästään Suomeen. Kyllä jännitti vähän, koska me ei tiennyt paljon tästä maasta, mutta loppupelissä tiesimme, että me ollaan menossa kohtaa parempaa elämää. Me lensimme Suomeen syyskuussa 2012 ja mä muistan vielä tarkasti, kun meidän lentokone laski Rovaniemelle. Äiti oli istumassa mun viereen ja aurinko oli laskemassa ja ikkunasta tuli suoraan auringon valo. Ja äiti katsoi ja kysyi multa, että mikä toi lampu on tuolla. Ja mä katsoin aurinkoa ja katson äitiä, kuinka se yrittää katsoa tarkasti. Ja sanoin, että äiti se ei ole lampu, se on auringon valo. Siinä vaiheessa mä huomasin, että äiti ei näe hyvin. Ja viikon sen jälkeen me saimme tietoa, että äiti on sokeutunut. Sen jälkeen heti huomattiin, että hänellä on myös syöpää. Meillä oli toiveita, että äiti voisi parantua, mutta ei se ikinä tapahtunut. Ja se ensimmäinen vuosi Suomessa oli kaikista vaikein, koska kaikki oli uusi, kaikki oli outoa, kaikki oli erilainen. Meidän mielestä oli tosi outoa, kun kadut oli niin tyhjiä. Ja meidän talon takana oli semmoinen tosi pieni metsä, mutta se pelotti meitä. Kun me kuultiin, että Suomessa löytyy metsistä karhu ja susi, mutta me ei tienneet, että missä päin on ne karhut ja sudet. Sen takia meitä jännitti kovasti Rovaniemellä ne kaikki metsät, jotka oli ympäri kaupunkia. Mutta sitten ei se kestänyt kauan, kun me saatiin tietää, että ei joka metsässä ole karhu ja susi. Ne alkuvuodet Suomessa, ne oli jänniä vuosia. Kaikki oli uusi. Mä olin tosi utelias ja seikkailuhaluinen ja halusin oppia, halusin kokeilla ja tietää asioista. Mä halusin kovasti oppia kieltä ja oppia enemmän kulttuurista ja löytää kavereita. Kielen oppiminen oli vaikea, mutta mä nautin siitä, että mä joka päivä menin pienen askelen eteenpäin. Siis 3 vuoden jälkeen mä pääsin YK-projektin kautta opiskelemaan avoinyliopistoon ja mä olin tosi onnellinen siitä.
Ja mä olin tosi innokas tapaamaan ihmisiä siellä koulussa. Silloin opiskelun alussa mua kutsuttiin pikkujouluihin ja mä menin sinne innolla ja se oli aika hauskaa ja kaikki oli tosi kiltiä ja mukavaa. Mutta mua ahdisti se, että mä en ymmärtänyt heidän asioita, mä en pystynyt osallistumaan niiden keskusteluihin ja mä olin siellä ihan niin kuin täysin eri maailmasta siellä. Se oli tosi raskas olo, koska se ulkopuolisuus oli aina mulla mukana lapsuudesta asti. Se oli aina läsnä. Ja mä koin olevani aika yksinäinen siellä koulussa. Puoli vuotta sen jälkeen, kun mä aloitin opiskella avoimessa yliopistossa, niin äiti sairastui uudestaan ja sitten nukkui pois. Äidin kuoleman jälkeen mä olin vielä entistä yksinäisempi. Äiti oli mulle tosi tärkeä ja me oltiin tosi läheisiä. Yleensä mulla oli tapa kertoa mun päivästä äidille ja äiti kuunteli mielellään. Mä olin tosi surullinen, mutta mun oli pakko peitää sitä surua. Mä en pystynyt näyttämään sen kenellekään. Meillä oli 2 alaikäistä veljeä. Mun oli pakko esittää, että kaikki on hyvin. Mun oli pakko pärjätä, koska varsinkin mun nuoremmat veljet, ne tarvitsevat mua silloin. Päivittäin, kun pojat meni kouluun, mä makailin sohvalla ja en jaksanut tehdä mitään. Ja katsoin ikkunasta ulos, kun naapurit ja kadulle ihmiset käveli. Ne meni uimaan ja salille tai töihin tai kouluun. Ja mä en jaksanut edes nostaa sohvalta. Ja mä jäin sohvalle, kunnes pojat tuu kotiin. Sitten mä nousin heti ja siivosin ja laitoin nopeasti jotain ruokaa. Ja mä vaan esitin kaikki hyvin. Miten teidän päivä meni? Kaikki hyvin. Sitten illalla, kun menin omaan huoneeseen, kaikki oli synkä ja raskas. Ja jännitti kovasti, ahdisti kovasti. Ja mä en osannut silloin puhua asiasta kenellekään. Mä olin tosi yksinäinen. Mä kaipasin kovasti ihmisiä mun ympärissä, kenen kanssa mä olisin voinut puhua asioista, ihan syvällisesti asioista. Mutta mä olin niin surullinen, niin masentunut ja niin väsynyt, että mä en edes jaksanut mennä tutustumaan muihin koulukavereihin. Mulla ei ollut mitään annettavaa. Mä olin niin synkeä, niin surullinen. Mä olin kerran istumassa jossain ravintolassa ihan yksin ja yksinäisenä ja surullisena ja katon vain ikkunasta ulos, kun tuli yksi tämmöinen vanhempi pariskunta. Ne kyseli jotain ravintolan omistajalta. Hän ei osannut vastata hänen kysymykseen. Se oli maahanmuuttajataustainen. Sitten mä vaan menin sinne auttamaan ja sitten me keskusteltiin Ingan ja Pekan kanssa silloin vähän ja kysyi, että jos mä halusin joskus käydä heidän luona syömässä. Sanoin, joo, miksi ei, olisi kiva. Kuukauden päästä Inga vaan soitti ja kutsui mut syömään. Sen jälkeen mä kävin joka viikko siellä heidän luonaan ja me laitettiin yhdessä ruokaa ja me aina Ingan kanssa laulettiin ja tanssittiin. Mä nukahtin aina siellä sohvalla. Se oli jännä, kun me oltiin täysin eri maailmasta ja meillä oli niin paljon annettavaa toisillemme, niin paljon kerrottavaa, niin paljon asioita, joista voisimme puhua. En voi kuvitella, että mistä mä olisin saanut turvaa ja apua ja tukea ja niin paljon rakkautta, kun mä sain heiltä. Ingan kuoleman jälkeen oli mun vuoro huolehtia Pekasta ja tukea häntä ja meistä tuli vielä lähemmäs. Hän on mulle se isä, joka mulle ei ollut ja mä oon hänelle se tyttö, joka hänellä ei ollut. Ja hänen koti on mulle niin kuin ihan oma koti, isän koti. Mä menen aina innolla sinne ja aina kun mä haluan
rauhoitua tai poistaa paineita, mä menen vaan Rovaniemelle Pekan luo. Ja heti nukahtan sohvalla. Se mun masennus palasi aina välillä. Joskus oli tosi paha olo, mutta musta tuntui vaikealta sanoa siitä kenellekään. Mä olin oppinut pitkään teeskentelemään, että mulla on kaikki hyvin, mä pärjään, mä oon vahva, mä olin sitä ylpeä, mutta se oli liikaa. Mä olin tosi pitkään pitänyt kaiken mun sisälläni. Mutta jossain vaiheessa tajusin, että mun pitää oppia puhumaan mun tunteista. Mulla on haavoja sielussa ja mun on pakko hoitaa niitä. Mä sain tosi paljon apua siitä, kun pääsin puhumaan mun asioista ammattilaiselle. Mä opin pyytää apua avoimesti ja kertoa mun omasta huono-olosta. Se oli ehkä mun elämässä semmoinen tärkeä käännekohta. Mä toivon, että mä olisin oppinut sitä paljon aikaisemmin. Elämä tuntuu tosi hyvältä nyt, kun en ole masentunut. Olen pitkästä aikaa nyt taas oma itseni ja onnellinen ja se sama hymyilevä ja positiivinen ihminen. Tällä hetkellä mä opiskelen media-alan ammattitutkintoa ja siellä mä oon saanut tosi hyviä koulukavereita, josta on tullut mulle kavereita, ihan oikeita kavereita. Ja ne antavat mulle hyvän olon ja enemmän itsevarmuutta kielen kanssa ja sillä alalla, missä mä oon. Me tuetaan toisiamme ja tullaan tosi hyvin toimeen. Mulla oli aikaisemmin sille, että mua jännitti suomalaisessa piirissä, että mä en ymmärtänyt kaikkia ja ne läpät meni mulla ohi, mutta nykyään mä ymmärrän melkein kaikkia ja mä nauran heidän vitseille ja he ymmärtävät mun vitsejä ja mä osaan nykyään pitää syviä keskusteluja heidän kanssaan, joka on mun mielestä Kiitos. Kiitos. Mä oon kiinnostunut tosi paljon tarinoista ja elokuvista. Ja tykkään tosi paljon näyttelemisestä. Tykkään tehdä elokuvia ja näytellä. Ja mä oon tosi onnellinen siitä, että mä oon saanut tehdä tällä alalla työtä. Tällä hetkellä mun elämässä kaikki on hyvin. Mulla on mun sisarukset, mä oon löytänyt mun elämän kumppani. Mulla on hyviä ystäviä ja tosi hyvää työtä. Mä kuulun tänne. Se on jännä, että lapsuudesta asti tämä on eka kertaa, että musta tuntuu, että en ole enää ulkopuolinen. Ja mua ymmärretään, mua arvostetaan ja mä haaveilin just tätä. Mä oon vihdoin löytänyt sen. Musta tuntuu, että äiti on aina läsnä ja seuraa meidän elämää ja seuraa meidän askeleita elämässä. Ja mä oon luvannut hänelle, että mä elän hänen puolestaan. Mä pidän hauskaa hänen puolestaan.